tuli tuossa nautittua Nastolan nuorten kanssa tölkki ES:ää. Saatana tuossa ostareilla. Oli oikein hyvää ja raikasta ja suunmukaista ES-juomaa. Mennään sitten tänne. Eiköhän se meinaa tänään sataa vettä, saatana. Vittu, mikäs tää tällänen perkele on? Ai, kun oli silpsakan näköinen. Kantotelin siinä. Joo. Mennään taas tänne. Vähän alkoi niinku pärisemään, saatana. Pärisemään perkele alkoi. Kiitos muuten lahjoituksesta. Tää oli mieltä lämmitti ja kurkkuakin lämmittää tollanen lahjoitus. Eli saadaan nyt sittenkin tänään semmonen pärisevä lähetys. Voi voi! Onkohan tuo kello oikeassa? Kello olisi nyt niin olevinaan ton verran. Ton verran. Nyt mä kyllä suoriudun Himalajaan ja mennään täältä tänne suoraan. Suoraan ja näin pois päin tästä paloaseman kulmalta. Voi voi! Vähän on semmonen ilma, että ihan kun satelis vähän kohta vettä. Ei se mitään. Tänään toivottavasti on kosteet iltamat. Kiitos tosiaan lahjoituksesta. Tää kyllä lämmittää mieltä kyllä. Tää tekee oikein olon hyväksi. Toikin homma onnistuu ihan yksinkertaisesti. Tää tuli Tampereelta. Kiitos muuten tamperelaisille. 26-vuotiaalle fanille. Soitteli mulle tuossa puhelimella ja ilmoitti, että olisi noudettavissa pullo raikasta ja ravitsevaa sisuviinaa Nastolan alkossa. Ja sinnehän saa lähettää tuohon Nastolan alkoon. Se onnistuu ihan mistä tahansa alkosta tää pullon lähettäminen. Että siinä on kai joku vitosen maksu tai joku, mutta Nastolan alkoon saa lähettää Pasi Viherahdolle viinaa. Niin saadaan noi lähetykset pidettyä raikkaina. Raikkaina. Joo. Mut juu, tällaista tänään ja täytyy katsoa, että jos se Henkka tulisi tänään vieraaksi, voisi sen tohon ottaa istumaan. Nauhaa paskaa niin sanotusti. Mikäs siinä? Naapuri Henkka. Henkka poika. Siltäkin koira kuoli, saatana. Se on kyllä, mä tiedän itse, se on vittu. Se on tosi vittumainen juttu oikeesti. Kun se on nurkis pyörii ja siihen kiintyy ja se on kuitenkin sellainen kaveri, saatana, niin sitten kun sitten ei 1-2 yllättäen enää olekaan, niin kyllä se aika synkäks vetää. Vielä kerkeis muuten joku tilaamaan, saatana, liikkuvan studion luoksensa, jos siltä tuntuu. Jos siltä tuntuu. Mun tarvitsis saada vielä noita pitkiä, saatanan, pistokkeita tai sellaisia. Mä löysin tuolta yhdestä roskiksesta sellaisen pistokkeita 10 kappaletta rivissä. Se oli oikein hyvä vaihtoehto. Nimittäin se oli ihan jees. Kyllä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä Nastolan uudesta kylästä palataan astialle. Sisuviinaa! Sisuviina ukko! Sisuliimaa!